ja tervetuloa valmistauduttiin kärhän lenkkiin. Mutta nyt on tilanne se, että ei pysty ajaa. Ei pysty. Olkapää ja tuolla rintarangassa, selkärangassa, niin joku hermopinteessä ja nyt se semmoinen viikon ajotauko. Niin eipä kannata lähteä yrittämään, kun ei tosiaan. Niin ei pysty oikein nukkumaan eikä muutenkaan tekemään mitään järkevää. Niin parempi nyt säästellä ja saa kuntoon tuo. Että. Mutta sentään lähdetään matkaa ainakin näillä näkymin niin Team Lampolan matkaa. Ja Hondan kanssa pientä probleemia ja lähdetään kattoon toi kaasari siitä auki, että mikä siellä nyt maksaa, että tyhjäkäynti vähän seilaa ja nousee itsestään, niin mahtaisiko sieltä jotakin löytyä. Ei muuta kuin mennään tallin kautta ja katsotaan mitä sieltä Hondaa saatais aikaiseksi, muuttuuko tyhjäkäynti. Siellä suuttimii putsausta. Tällaisella helpolla kaavalla. Nopea ja helppo. Tää on perjantai-illan viimeisiä huoltoja. No niin, se olisi isäpäivä aamu. Kello on 5.30. Jäi muuta kuin mäntsälää kohta. Isäpäivä aamu. Melko pimeätä on. Hyvin nukuttu 9 tunnin yö ja oikein rytmitetty niin, että 7:30 jälkeen nukkuu. Se oli 2.5 tuntia Jyväskylästä, Mäntsälä. Ei muuta kuin Mäntsälä mielessäin. Kisa lähenee. Kisa lähenee. Ja sateet. Ja sateet. Pitäis ehkä sataa tunnin parin päästä. Nythän näyttäis tosi komealta. Aurinko nousee, punainen taivas. Lähenee. Sammut jo siinä ja 8.40 ja 9.24 lähtee. Sun pitäis olla nyt lähössä. Niin. 2:00. Pari minuuttia. Kyllä. Honda-mies täällä. Lähti yksi piuha irti. Oho. Minkä piuha se on?
Mä piuhan. Eikö sammu kääntiin vaan sammuko vai? Ei ku... Noin sanotuun näitä valoja päälle. Mä tiesin, että on piuha irti. Mutta joo joo. Järkytys se ykkönen, kun se on heti tossa, eikä maasta siirtynyt. Ai jaa. Bensa meni tarkalle, 4,5 litraa meni tankkiin. Musta tässä pitää sen tankki. En mä pääse sitä seuraamaan. Pääse. Joo. 27 sekuntia. Ajat tofferin kiinni. Noo, miten kulkee? Tämähän on parasta, mitä voi tehdä housut jalassa. Kyllä. Niin. Eihän tätä parempaa kisaa ole. Nyt puottaa vettä, niin, niin saa niin, liukas kyllä pinta. Mä ootan tätä nyt, että kun nyt se taivas repee, niin sit alkaa niinku kilivaa ajoa. Nyt vähän katsottiin ja sit annetaan mennä. Kyllä. Noo, miten kulkee? Ei kerro tuloksia. Ihan hyvin. No juu, vettä tulee ihan kohtuudella. Vähän käyty kuskeja haastattelemaan, miten on mennyt. Ei siinä mitään. Kisa on kohta puolivälissä ja kotahti MK4:lle paikkaan. Semmosta täällä kärhänlenkillä. Meneehän tää katsojan roolissakin. Joo, perinteinen kärkeli. Vettä tulee vaakana. Muuten ihan hyvin mennee kaikilla kilpakumppaneilla, ketkä nyt kisaan lähti ajamaan. Katsotaan. Sieltä pitäisi tulla sitten huoltoon, niin sinne tunnin päästä. Miten menee? Asiat on ihan tukossa, ihan kuin silmälasit taas tekee. Eli kutospätkällä heitin 3 kilpassa vasta 2 tuli ohi, niin mä ajattelin, että ei tästä tuu mitään. Ja paulalle, niin sit lähti taas tulla. Joo, se on kaikilla sama osa. Ei oo helppo. Loput. Niin. 3 pätkää. Kyllä. Enää kuin loput ja vesisade ei näytä loppua. Se olisi 46 kilpailua. Yksi keskeytys, 45 maalia, jos tässä tullaan maaliin. Kyllä. Ihan sopivan mukavaa esille. Niin joo, ei tässä mitään, kun voi vähän kuivaa päälle. Ei joo, mäkin laitan kuivan takia. Vittu 3 kertaa olin nurissa. Tää on hyvä pätkä. Oli. No niin, siinä on Haan kärki tuli maaliin ja 50 ja 60 olisi lähdössä vielä tuonne viimeiselle kierrokselle ja odotellaan tästä lampista maaliin, kun pitäisi pikkuhiljaa alkaa kohta tulemaan V-miehiä. Mikä se loppusijoitus sitten oli? Niin, sieltä lampinen maaliin. No niin, maali koitti! Höyryillä tulti. Kuntoittaa toi pakavan. Mä
No mikä oli loppusijoitus? 12. 12 mä epäilin, mutta voi olla 13. Voi olla... Saattaa tulla hyytymistä. Joo, semmoista oli Mäntsälässä. Ei muuta kuin ensi videon pariin näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on morjes.